Keskiaika alkaa antiikin jälkeen ja on noin 1000 vuotta kestävä ajanjakso. Keskiajan loppu on kuitenkin täsmällisesti jokseenkin mahdoton määritellä, eikä se ole oikeastaan millään tavalla tarpeenkaan. Mutta kun tullaan uudelle ajalle, voimme huomata sen, että koko joukko muutoksia tapahtuu. Osa niistä sangen dramaattisia, osa sellaisia, jotka voidaan ajoittaa hyvin tarkastikin, osa taas pitkiä prosesseja, joiden seurauksena maailma on muuttunut. Mutta mikä siis muuttui, että voimme puhua uudesta ajasta ja viimeistään 1500-luvulta alkaen voidaan sanoa, että uusi aikakausi on alkanut. Kyse ei ollut siitä, että yhtäkkiä olisi tapahtunut jotain ja voimme puhua uudesta ajasta. Kyse oli siitä, että myöhäiskeskiajalla käynnistyi vähitellen, osittain jo aikaisemminkin itse asiassa, joukko prosesseja, joiden seurauksena kokonaisuutena maailma muuttui voimakkaalla tavalla, mutta nämä muutosten vaikutukset alkoivat tuntumaan kutakuinkin yhtä aikaa. Tämän seurauksena tulee verrattain selkeä siirtymävaihe, jossa voidaan sanoa, että keskiaika jää taakse. Mitä ne tällaiset ilmiöt ja tapahtumat olivat? Renessanssi kulttuuri-ilmiönä, vaikka se ei vaikuttanutkaan voimakkaasti tavallisen kansan elämään, niin renessanssi ihanteineen ja ilmiöiden vaikutti voimakkaasti yläluokan ja kirjallisen koulutetun väestön elämään. Sen lisäksi renessanssin piirissä esitetyt ajatukset monet olivat hyvin vallankumouksellisia. Machiavellin näkemykset esimerkiksi hallinnosta tai renessanssiaikana alkanut niin sanottu renessanssihumanismi. Renessanssiaika vaikutti hyvin voimakkaasti, toki kapeahkoon osaan väestöstä ja maantieteellisesti eri alueilla eri tavoilla. Toisaalta reformaatio, uskonpuhdistus, repäisi kahtia läntisen kristikunnan ja tämä reformaation kytkeytynyt kamppailu protestanttien ja katolilaisten välillä muutti Eurooppaa voimakkaasti. Toisaalta vasta-uskonpuhdistuksen myötä katolilainen kirkko dogmatisoi oppejaan Jürgensin näkökulmia, mutta myöskin pyrki uudistamaan käytänteitä ja esimerkiksi vaikkapa keskiajalle hyvinkin tällaisena usein ominaisena katolisen kirkon piirteinä esille nostettu anekauppa loppuu tämän katolisen kirkon sisäisten uudistusten myötä. Katolinen kirkko uudistuu ja sitä uudistetaan, se dogmatisoi oppinsa. Toisaalta sitten protestanttinen kristinusko on aivan uudenlainen ilmiö, jolla sille ei ole keskiajan maailmassa vastinetta. Uuden ajan alulta alkaen myöskin alkaa voimakas luonnontieteiden vallankumous, luonnontieteellinen ymmärrys lisääntyy, geosentrinen maailmankuva pystytään kumoamaan, matemaattiset mallit, joilla pystytään luonnonilmiöitä selittämään ennen kaikkea Newtonin ansiosta, avaavat uudenlaisia näkökulmia maailmaan. Se keskiaika, silloin tieto suurelta osin haettiin antiikin auktoriteeteilta ja tällaisilta teoksilta, jotka olivat muusta syystä kanonisoituja, esimerkiksi islamilaisen maailman merkkiteoksia, vaikkapa lääketieteen piirissä Ibn Sinan eli läntisittäin Avicennan teoksilla oli tällainen vahva asema, mutta luonnontieteiden vallankumouksen 1500-luvun myötä nämä vanhat auktoriteetit me alkaa menettää nopeasti merkitystä. Tieteellinen kehitys nopeutuu rajusti uudella ajalla ja se taas muuttaa maailmaa. Toisaalta sitten käsitykset siitä, että miten tämä maailma toimii, millainen se on, siihen vaikutti myöskin voimakkaasti se, että löytöretket ja niiden myötä globalisoituneet kauppaverkostot toi maailman huomattavastikin lähemmäs Eurooppaa ja eurooppalaiset maailmalle. Keskiajan Eurooppahan suurelta osin oli islamilaisen maailman ja merien eristämä Euraasian läntinen kolkka. 1400-luvulla todenteolla käynnistyneiden löytöretkien myötä maailma avautuu Euroopalle, Eurooppa avautuu maailmalle. Toki jo siinä keskiajan loppupuolellahan Marco Polo ja kumppanit olivat Mongolian valtakunnan kautta Kiinaan asti päätyneet kauppareitit ulottu silkkitietä myöten kauas itään, mutta uudelle ajalle tultaessa tämä globalisaatio on todella aivan omaa luokkaansa. Ja tämä tie luonnontieteellinen vallankumous, yhteyksien avautuminen maailmaan, eurooppalaisten matkat maailmalla, uuden maailman löytyminen, nämä muuttaa käsitystä siitä. Ja kaikki tämä
hyötyy valtavasti siitä, että 1400-luvulla kehitetään kirjapainotaito, jolloin erilaiset tarinat, havainnot, tieteelliset teoriat, väitteet ja vastaväitteet ja niin edelleen leviät ennennäkemättömällä tavalla, niin muokkaa sitä kokonaiskuvaa. Ilman kirjapainotaitoa tällainen vallankumous ei ehkä olisi samalla tavalla tapahtunut, tai ainakin se olisi monelta osin ollut rauhallisempi ja hitaamman kehityksen tuotos. Historiassa usein halutaan esittää sellaisia dramaattisia käännekohtia ja ajoittaa niitä. No, ne voivat olla varsinkin maalikoista viihdyttäviä, mutta yleensä ne ovat parhaimmillaankin karkeita yksinkertaistuksia. Mutta joitakin sellaisia voidaan tähän rajapyykkiin laittaa, ikään kuin kertoo siitä uudesta ajasta. Kirjapainotaito 1400-luvun puolessa välissä, jota olen edellisellä videolla käsitellyt, niin se mullistaa tiedon välityksen ja ajatusten leviämisen. Siis kirjojen ja muun kirjallisen materiaalin hinta putoaa murto-osaa entisestä, ja tämä on keskeisessä roolissa. Me voidaan kaikista noista muista keskustella paljonkin, mutta kirjapainotaidon osalta voidaan sanoa, että mikä tahansa mikä maailmalla muuttui tai uutta tuli, niin kirjapainotaidon ansiosta se levisi entistä nopeammin entistä suuremmille kansanjoukoille. Toisaalta sellainen dramaattinen käänne on 1453 vuoden, kun Mehmet valloittaja valloittaa Konstantinopolin, Ottomanin valtakunta saa viimeisen merkittävän ortodoksien hallussa olevan alueen haltuunsa. Tuossa vaiheessahan Byzantti ei enää mikään suurvalta ole ollut enää toviin, vaan käytännössä taantunut siihen Konstantinopolin ympäristöön ja joillekin saarille ja muutamille muille pikkulipaarille. Mutta symbolisena tapahtumana tämä on merkittävä. Läpi keskiajan Byzantti oli suurin osa siitä suurvalta tai alueellinen suurvalta, idän kristittyjen suojavarustus islamia vastaan, ottomaanit vähän vähältä nielaisee tämän Byzantin valtakunnan. Tämä on myöskin siinä mielessä merkittävä, että Byzantin romahdus, Konstantinopolin romahdus on myöskin siinä mielessä tällainen uuden ajan merkki, että Konstantinopolin muurit, jotka ovat tuossa vaiheessa toista tuhatta vuotta kestäneet vihollisen uhkaa, niin murskataan tykeillä. Unkarilaisen tykinpalaajan valmistamat tykit tuhoavat Konstantinopolin muurit ja ovat avainasemassa kaupungin valloituksessa. Eli tässä on valtiollisessa mielessä merkittävä tapahtuma. Byzantti lakkaa olemasta, yksi aikakausi siinä mielessä päättyy, mutta myöskin uuden ajan merkki siinä mielessä, että tykistö on tullut jäädäkseen ja tykistön kehittyminen muuttaa tätä piirityssodankäyntien dynamiikkaa voimakkaastikin. Uusi suurvalta on nousemassa. Tuossa vaiheessa Ottomanin valtakunta on jo Euroopan itäpuolella ja tässä vaiheessa jo levittäytynyt Euroopan puolellekin itse asiassa ehdottomasti jo suurvalta. Ja uudella ajallahan tämä Ottomanin valtakunta seuraavien vuosisatojen ajan on eurooppalaisille merkittävä haastaja, vaikka eteneminen Euroopan suunnalla sitten loppujen lopuksi loppuukin suhteellisen pian. Mutta 1600-luvun lopulle saakka Ottomanin valtakunta on todella vahva suurvalta, ja eikä se vielä siitä vuosisatoihin vielä heikkene miksikään mitättömyydeksi. Toisaalta uuden maailman löytyminen, tämähän osoittaa sen, että se maailmankuva, mikä on Raamatun ja Ptolemaioksen pohjalta rakentunut käsitys maailmasta, on ihan väärä. Löytyy laaja manner, koko joukko uusia kansoja, mistä ei tiedettykään yhtään mitään. 1492 Columbus tämän reissunsa tekee, joka on myöskin tasan sama vuosi, jolloin Reconquista päättyy, eli Iberian niemimaan viimeinen muslimien hallussa ollut linnoitus valloitetaan, ja tämä Iberian niemimaan takaisin valloitus, vaikka se on vähän hölmö sanana, päättyy. Toki tätä sitten seuraavat muslimin väestön ja myöhemmin myöskin juutalaisten karkotukset ja niin edelleen. Mutta Reconquista päättyy, jotkut ovat tämän nähneet siinä, että kun se kristitty keskiaikainen Eurooppa oli ikään kuin altavastaajana tässä näin, ja kehittymättömpiä ja kaikkea, niin tämä Reconquista on ikään kuin siinä sitten tällainen symbolinen taitekohta. Nyt on Iberian niemimaan alueet valloitettu takaisin kristikunnan piiriin. Tässä vaiheesta alkaen sitten löytöretkien muiden myötä
nehän on ne kristityt eurooppalaiset, jotka alkaa alueita vallottamaan ja pakanoita käännyttämään ja niin edelleen. Löytöretkien ohella sitten myöskin voidaan nähdä tämä meritie Intiaan 1498, kun sinne viimein päästään. Tämä on myöskin tällaista reittiähän on siitä alkaen, kun muslimit valloittivat laajat alueet sitä Euroopan ja Intian välistä, niin sitä reittiä Intiahan on hamuttu. Silkkitie sen toki osaltansa avasi taas uudelleen, mutta tämä meritie Intia oli uusi reitti, ja 1500-luvulla tultaessa sitten nämä eurooppalaiset purjehtijat pystyvätkin toimimaan käytännössä globaalilla mittakaavalla, ja nämä merireittien hyödyntäminen tarkoitti sitä, että ei oltu enää toisaalta riippuvaisia Lähi-idän islamilaisten alueiden kauppiaista ja myöskin tätä talouden painopisteen siirtymistä Atlantin rannikon suuntaan, koska ei oltu enää riippuvaisia myöskään näistä Välimeren vanhoista kauppamahdeista ja niin ennen kaikkea pohjoisen Italian näistä kauppakaupungeista. Talouden painopiste siirtyy siis uudelle ajalle tultaessa länteen, tärkeimmät kauppareitit sinne merille, silkkitie jääjalkoihin, Keski-Aasian levottomuudet itse asiassa, mongolivaltakunnan hajoaminen, Timurin ja kumppaneiden sodat ja muut niin kuin muutenkin pirstoo niitä maareittejä, mutta eivät ne aivan sieltä katkea, mutta se talouden painopiste siirtyy Atlantin suuntaan myöskin sen itään ulottuvan kaupan osalta. Ja tässä se sellainen merkittävä käänne on nimenomaan tämä meritie Intiaan. Sitähän itse asiassa Kolumbus lähti hakemaan ja luuli saapuneensa jonnekin sinne nykyinen Indonesia, Filippiinit saaristoon, kun tuli Karibianmeren saaristoon. Mutta voi sanoa, että tuossa sitten tehdään se, mitä Kolumbus lähti tekemään, ja jouduttaa talouden painopisteen siirtymistä sitten sinne Atlantin rannikolle, ja niin sitä kautta uusien maiden ja alueiden vahvistumista. Trenton kirkolliskokous puolestaan 1500-luvun puolessa välissä on hyvin tärkeä. Siinä nimittäin pitkään kestävässä kokouksessa käydään läpi katolisen kirkon oppeja. Tämä on se kokous, jossa anekaupasta luovutaan, mutta monelta osin kirkon opit dogmatisoidaan, eli niistä tulee tällaisia, niin kuin julistetaan tämmöisiksi niin kuin pysyviksi ainoiksi oikeiksi opeiksi. Monet niistä on sellaisia, että ne on juurikin niitä asioita, mistä protestantit alkoivat väittämään vastaan. Tämän Trenton kirkolliskokouksen myötä katolinen kirkko myös uudistaa organisaationsa ja byrokratiaa ja pyrkii toimimaan tehokkaammin. Ja tämä nähdään sellaisena, että tästä niin kuin jää taakse se keskiaikainen katolilainen kirkko. Karistetaan sieltä pois anekauppaa, tehostetaan sitä organisaatiota, yhdenmukaistetaan oppia. Tuohon asti esimerkiksi eri alueilla katolisen kirkon piirissä vaikkapa messukaan ei toteutunut samalla tavalla. Siinä oli alueellisia variaatioita. Trenton kirkolliskokouksen myötä määrätään, miten se latinankielinen messu oikein menee. Jesuiitat määrättiin laatimaan tämmöinen teos, jossa oli kysymyksiä ja vastauksia maalikoille, eli kansankielinen tämmöinen katolisen opin selittävä teos, josta sitten pystyttiin vastaamaan niihin kysymyksiin, jotka osittain oli näiden luterilaisten esittämiä syytöksiä. Ja tässäkin taas se kirjapainotaito mahdollisti sen, että tällainen kirja pystyttiin kokoamaan ja levittämään tehokkaasti sitten laajoilla alueilla. Mutta lopputulos, että katolinen kirkkokaan ei ole enää entisensä. Eli tässä tapahtuu siis sarja isoja muutoksia, minkä jälkeen niin kuin Euroopan näkökulmasta sitä vanhaa maailmaa ei ole. Uskonnon asema on muuttunut, kristikunta on jakaantunut, tieteellinen kehitys on mullistanut monia käsityksiä maailmasta. Löytöreitit, kauppayhteydet on tuoneet Euroopan maailmaan ja ymmärretään se, että ei tämä maailma sellainen ollutkaan, mitä se on pitkään kuviteltu olevan. Euroopassa painopiste siirtyy taloudessa Atlantin rannikolle ja yhä enenevässä määrin länteen ja pohjoiseen sitten alkaa kehittymään nämä vaurastuvat ja voimakkaimmat valtiot. Maailma on muuttunut, keskiaika on jäänyt taakse.